Järvinen tasainen on aloitus, mutta pyörällä se merkitään. Nutivaara, Järvinen työntää kiekon uudestaan laitaan. Nutivaara avaa roikkukiekon. Sen ottaa vastaan Teemu Aalto ja levitys keskialueelle välittömästi Jormakka. Jormakan heitto, Nutivaara on laidassa ja siitä uudestaan nyt pääsee Jormakka, eipä pääsekään kiekkoon Saravo. Ja Nutivaara, nyt on ehkä vähän verkkaisempi tempo toistaiseksi tämä toisen jatkoerä, kun siitä tulee Sebastian Aho. Sebastian Aho uittaa! Uittaa tämän kevään ratkaisumaali! Huikee jätkä! 17-vuotias Sebastian Aho räjäyttää Raksilan keväällä 2015 ja Kärpät ottaa toisena keväänä perättäin Suomen mestaruuden. 81 minuuttia, hommas lyhyt, Kärpät voittaa 2-1 ja on Suomen mestari. Huikee nuori pelaaja, tätä on kehuttu koko ajan tässä ja enemmän ottanut isompaa vastuuta, mitä pitemmälle tää meni. Loistavaa pystysyöttö. Ja sit mikä ratkaisu? Ujuttaa vielä tosta längistä sen kiekon maaliin. Tästä tää lähtee. Noin, tuolta tulee, Kärpät saa kiekon haltuun. Tässä näin. Noin. Out. Ja kun teki ton harhautuksen, Saravo ei kerkeä niin kuin ei mailalla kerkeä. Tässä tietää jo Aho, että siellä on. Sai länget auki ja sinne niin. Ja Lumlia on kehuttu tässä. Hän antoi sen loistavan pystysyötön. Ei oo turhaa kehuttu. Nyt voi sanoa, että en tiedä mihin tämä mies viedään mestaruusjuhliin, kun ikä on 17 vuotta, mutta kova on homma, ei voi muuta sanoa. Ei, siis kolikon 2 puolta. Tossa kattoo sitten Tappara-pelaajia. Kärpät hieno, tupla Suomen mestari. Ja Tappara nyt molemmilla kerroilla se häviäjäpuoli. Ja siis kun mä en näe tässä sarjassa kuin voittajia. Et sen piti mennä niinku, toinen piti voittaa ja se oli nyt Kärpät, ei siinä mitään. 17-vuotiaalle Sebastian Aholle liigauran ensimmäinen pudotuspelimaali. Ja nyt tuoreeltaan ratkaisijan kommentti tähän. Sebastian Aho, ikä 17 vuotta, teet juuri luultavasti elämäsi yhden upeimmista osumista. Kuvaile hieman tätä tunnetta. Koko halli huutaa sinulle ja Kärpille. Kyllä tää on hieno. Kyllä on ollut niin pirun vaikea tehdä niitä maaleja tällä kaudella, mutta ehkä tähän sitten säästettiin. Tätä varten säästettiin niitä maaleja tuolla runkosarjassa aikaisemmissa peleissä. Iivonen tämän loistava syöttö, pääsi karkaan siitä. En mä tiedä, tuo tulee aika luonnostaan tuo kikkapuun. Niin eli kämmenrysty, se tulee ikään kuin selkäytimestä vai oliko jossain vaiheessa, että päätät, että nyt viedään rystylle? Kyllä se selkäytimestä tulee. No miltäs tuntuu olla Suomen mestari? Mahtavalta. Mitä sanot tästä yleisöstä, joka täällä huutaa ja pauhaa Kärpille? No, tää on aivan loistava yleisö, että syyskuussa ei oikein tyydyttänyt edes 2-1 voitto täällä, että tää on vaativa, mutta tää myös antaa paljon meille virtaa tää yleisö. Täällä on loistavat fanit. Kiitos niille. Jatketaan vielä juttua, mutta nyt päästään sinut juhlimaan. Onneksi vielä.